Vesa katsoo välissä piirustuksia. Ei oo niitä. Vesa ottaa aika tarkat niitä. Nyt Vesa Loveen. Työstää kappalettaan. Vesa on keskittynyt. Hän ei halua, että mikään muu pieleen. Vesa Loveen työssään ja laskuentaan. Vesa ottaa vähän kerralla hitaasti mutta varmasti. Se valo. Ei vittu mitään valo se häikäisee. Ei. Vesa Loveen ei anna periksi, vaikka valo häikäisi ja hänen silmänsä kukkii. On se oikeesti lyönyt. Tämä on törkeä opetusmateriaalivideo. Hyvä Vesa Loveen. Katso. Hitaasti, mutta varmasti. Niin silti paras lopputulos. Vesa työstää kappaletta isolla innolla. Vesa tykkää työstää erilaisia kappaleita. Vesan lempitöitä on muun muassa rakennusluotu. Vesa pitäisi katsoa työnsä perään. Työttömässä tarkkana huolella. Hyvä Vesa. Vesa innostuu rohkaisusta. Hän lupasi tehdä 10 rakennusluotia. Saatko myös lähettää videoon? Välissä triiassa ja paljon. Vesa tietää. Vai? Vesa, Tuomo Tuvainen tahtui. Opetusvideo osa 2. Vesa on työnsä loppuvaiheella. Vesa vaikka hämmästelee työtään, kuinka hyvin se edistyy. Jälki on hieno. Lopputulos hyvä. Vesa käyttää tarkkaa rittarumpuja apunaan. Muuten työnteko olisi melko vaikeaa. Vesa on kuinka keskittynyt ja innoissaan hän on. Hänen lempipäivänsä kestävät 8–4. Hän tykkää vain sorvaamisesta. Hän myös äitetään lahjaksi jopa sormin. Hän ei saanut lahjaksi sormia. Hän joutui itse tekemään sen. Materiaalin hän joutui jostain sorvaamalla. Aletaan myymällä historiaa. Vesa Loveen ei pidä taukoja. Hän vihaa taukoja. Hän haluaisi olla 13 tuntia vain sorvin ääressä. Vesa käyttää apunaan myös vaadittuja suojavälineitä. Niinhän se tekee. Niin, nyt Vesa vähän lepää. Mittaa tietysti kappalettaan. Ja ovatko tarkat mittatulokset tulevat toteen? Vesa Loveen tykkää, kun häntä kuvataan työn ohella. Hän rakastaa kuvaamista. Myös työstämistä. Niin, katsokaa kun Vesa Loveen mittaa. Tuo välinähän on työtä mittaa. Tässä ei tarvita mikrometriä, että meillä on niin tarkka. Se on tarpeeksi tarkka mittaustarkkuus. Niin, katsotaan nyt. Kun se tekee sen. Hyvä Vesa Loveen.
Tässä on hyvä. Tässä mennään. Ja hei, antakaa sen mennä. Niin. Nyt tulee tuo. Tuo on oikea asento lisätä työntelyä. Ja Vesa sen meille näytti. Vesa miettii jo seuraavaa syötään. Joo, Vesa on tässä tehnyt tän työn ihan päin vittua. No voi vittu, väsyy. Mittaukset on katsonut, että hän on se. Mittaukset tehnyt ihan päin vittua. Ei lainkaan lukenut 10 osia, koska 100 osia. Ja muutenkin aika... Me helvetti, mä voin selittää. Tää on helvetin hyvä. Nyt on vikossa. Konsoltteja tautua, niin kyllä on täysin tässä vaiheessa. Nyt on tuvalla se. Mene helvettiin. Sen olensa Manna Pärnötti. Niin, saatana. Manna Pärnötti. Täällä on nyt pieni riita meneillään. Kuva. Tää video liitetään sit myös tätä asunnotkuuseikkoa. Niin, tää on tunnelmaa koulussa. Ai saatana! Mä menen nyt ainakin porailemaan tähän kappaleeseen reijään. Tähän kappaleeseen. Hei, mä oon valoistaja! Mä olen valoistaja. Mitä?